Suomen Voimisteluliitto on yksi Suomen suurimmista lajiliitoista, Suomen suurin tyttöjen ja aikuisten liikuttaja. Voimisteluliiton jäsenseuroja on yhteensä 374 ja niissä liikkuu 123 000 jäsentä. Voimisteluliiton seuroissa voi liikkua vauvasta vaariin, harrasteesta huipulle saakka. Vanha lisenssijärjestelmä oli vanhanaikainen ja hidas ja se oli tullut tiensä päähän. Se aiheutti myös paljon manuaalista työtä ja maksut eivät näkyneet siellä reaaliajassa. Tähän uuteen järjestelmään pääsimme mukaan kehitystyöhön ja suunnittelutyöhön ja pääsimme myös testaamaan sitä käytännössä ennen kuin se otettiin käyttöön. Meillä on paljon erilaisia harrastajia ja eri lajeja, jolloin siellä on paljon erilaisia vaihtoehtoja lisenssin ostoon. Me pääsimme tässä suunnittelutyössä mukaan ja siitä saatiin meidän näköisemme järjestelmä. Maksut tulevat järjestelmään heti näkyviin. Lisäksi sinne on saatu rakennettua sähköinen seurasiirto ja saamme raporteista ulos, jos jäsen harrastaa 2 eri lajissa 2 eri seurassa. Meillä on Hoikan kanssa pitkä historia takana heidän kanssa. Hommat sujuu hyvin, heidän kanssaan on helppo tehdä yhteistyötä. Tulevaisuudessa uskon ja toivon, että helpotusta tulee arjen pyörittämiseen. Lisäksi näen mahdollisuuden jäsenkorttiin kännykässä sekä mobiililiput.